No niin, se on jo Nulox täällä taas ja tervetuloa uuteen videon pariin. Ja mä arvasin heti kun mä palan avalta, niin tulee kysymys, voi reagoida tähän ryhmään videoon, niin reagoidaan tähän pitsi ryhmän reaktion, jota mä olin nähnyt tän jo, mutta joo, katsotaan. Niin. Ja. Tuutu on hyvä nimi. Niin. Tämä en oo homo. Eikä tulekaan olemaan homo. Tää ei oo ikinä onkaan tehnyt, niin tää mitä pitäis poistaa. Koska kuulemma tää on läpäällä tehnyt varmaan mua tarkoitettu kiusaavaksi, mut aivan sama ja en jaksa välittää. Jun Vlogs mene töihin ja elä äites. Ja Jun Vlogs on homo. En oo homo. Ja. En oo. Silloin kun mä noin Jun Vlogs käyttäjä linkkas tää video kommenteihin, niin kuuntelin tän. Tämä mielestä ei ole hyvä biisi. Mun mielestä, kun on lyhkäinen, niin noin nimi Mr. Jonnu Gangstar. Vitsi, se on tyhmä nimi. Homo. En oo homo. Sit se loppukin toho. Mä annan arvoksi sanaksi 0/0. Ei tykkää, ei. Ei tuu mitään. Jos tänne se jatkos tulee, niin mä tuun jokaisen reagoimaan tälleen jännästi. Niin jos tänne jatkossa tulee, niin kuunnat jätteen ja tyhmä biisi. Niin. Ja. Tuutu on hyvä nimi. Niin. Tämä en oo homo. Eikä tulekaan olemaan homo. Jun Vlogs mene töihin ja elä äites. Ja Jun Vlogs on homo. En oo homo. Ja. En oo homo. En oo homo. Tää ikinä, joka tyyppi on tehnyt se, niin saa tulla pyytämään minulta anteeksi. Mä en tykkä tästä jutusta ja niin edespäin. Tykätkää, tilatkaa, kommentoida se on moikka!